otetaan meidän tilitiedot. Sitten siinä lukee, niin kun luet pahvitteen, sitten verokortti. Sitten siinä on mun mielestä, mitä ei ole selvitetty, siinä on nämä junamatkat. Helsinki. Siinä on mun paikkaliput, että ne jää sitten sen jälkeen meidän plus menokaluliikku. Että ne ei halunnut niitä välttämättä. Mutta kun sä aloittat liikkoa, niin sitten sä saat tietää se hinnan. Minä sä karkaat? Sinne ei saa mennä kuulta sinne. Mitä sä katot? Joo, mutta kato sinne. Siinä on tiikeri, mutta kato sinne. Ei mennä pidemmälle. Mä toivon, että tämä NATO-jäsenyys ratkeaa ennen eduskuntavaaleja. Sillä nyt kun mä kuuntelen poliitikkoja, niin tässä yhdessä asiassa, niin mähän on kokoomuslainen. Ja se puolue, jota mä äänestän, eli vasemmistoliitto, niin on kaikkein eniten
eri mieltä mun kanssa. Ja mielenkiintoista nähdä, että miten nämä poliitikot päässänsä niin saa tämän selvitettyä, varsinkin niin kuin mun sukupolven ja vielä vanhemmat, joku Erkki Tuomioja esimerkiksi. Että tänään kun se oli telkkarissa, niin siinä oli persu ja kokoomuslainen, niin mä olin vähiten samaa mieltä demari Tuomiojan kanssa. Niin mun tulkinta on se, että vanhan polven poliitikot, joilla on kokemusta Venäjästä ja Neuvostoliitosta, niin ei ymmärrä, että tämä kokemus ei päde tällä hetkellä siihen niin kuin isoon kysymykseen, eli mitä Putin tekee seuraavaksi, mitä Putin tekee Suomelle, koska se ei ole rationaalinen, tämä Putinin ratkaisu ja Putinin aivoitukset. Eli perinteen ja tämmöisen historiatietämyksen valossa niin sitä ei voi ratkaista. Mutta sen sijaan niin kuin historiatietoisuudella on arvoa siinä, kun mietitään näitä sovellutuksia. Mutta ongelma on nyt tällä hetkellä, että ennen kuin tietää mihin pyrkii, niin ei voi oikein niin kuin pyrkiä mihinkään. Ja tässä, tässä jumissa on niin kuin Niinistö ja kaikki hänen sukupolvensa poliitikot ja monet muutkin. Vaikka Niinistö on kokoomuksen presidentti tai kokoomuksesta tullut, niin hän on nyt pahin jarru kokoomuksen NATO-politiikalle. Toivottavasti se on vain hetkellistä. Mä toivon, että mä joudun äänestämään kokoomusta eduskuntavaaleissa. Ettei varpaat jäädä. Ja sit sun pitäisä ehdit tänne kotiin niin kuin vähän riisumaan itäsi lannistamaan. No saitko vaihtelua? Joo. Olis kiva kun sukset tökki koko ajan. Mitä? Kun sukset tökki täällä ulkoralla kierroksella. Varsista stressi liittyy kyllä. En mä nähnyt suurta eroa.